Sisäministeri Maria Ohisalo on taas jälleen kerran vauhdissa, ja mitä tällä kertaa on tapahtumassa? Maria Ohisalo on sisäministeriössä käynnistänyt hankkeen, jolla kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet ihmiset pääsisivät oleskelemaan Suomessa työpaikkaluvan turvin. Tämä on aivan uskomatonta. Siis mä voin sanoa ihan suoraan, että mielestäni Maria Ohisalo on Suomen surkein sisäministeri kautta historian. Tämä vihreiden ajama politiikka on vaarallista Suomelle. Ajatellaan nyt vaikka tätä kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneiden pääsyä Suomeen, riippumatta siitä, saavatko he oleskelulupaa vai ei. Niin tämä on täysin käsittämätöntä. Miettikää, ihminen hakee turvaa Suomesta, maahanmuuttovirasto toteaa, että hän ei tarvitse turvaa, niin mikä on Maria Ohisalon ensimmäinen ajatus? Pitäisikö nämä palauttaa? Ei, se ei ole Maria Ohisalon ensimmäinen ajatus, vaan Maria Ohisalon ajatus, että voi harmi. Mitä ne tuo virkamiehet tommosia on mennyt tekemään? Että niiden pitää päästä jäädä Suomeen hinnalla millä hyvänsä, oli kyseessä kuka tahansa. Tänne vaan kaikki. Suomessa on 7000 kielteisen turvapaikkapäätöksen saanutta ihmistä, joita ei ole palautettu. Miettikää, 7000 ihmistä. Ja näistä tuhannet ja tuhannet liikkuu ympäri Suomea viranomaisten katveessa, ei välttämättä ja suurella todennäköisyydellä edes suojelupoliisi pysty seuraamaan todellakaan kaikkia näistä ihmisistä. Eli meidän kaduilla liikkuu käveleviä turvallisuusuhkamagneetteja päivästä toiseen, mutta ei, se ei ole Maria Ohisalon ja sisäministeriön suurin ongelma, vaan suurin ongelma on se, että kuinka me saadaan näitä kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneita lisää jäämään Suomeen, että tänne vaan tervetuloa kaikki, kyllä meillä on rahaa. Samanen tämä vihreät esittää jälleen kerran korotuksia bensaveroon. He on esittäneet jatkuvasti korotuksia, mutta auta armias, kun kyse on suomalaisten auttamisesta, niin siihen ei rahaa löydy. Nyt muuten löytyy taas rahaa 50 miljoonaa ilmastokiimaan ulkomaille ja kaikenlaisia vastaavia hankkeita. Kehitysapuun laitetaan taas lisää rahaa. Tämä on aivan uskomatonta. Siis miljardikaupalla lyödään ulkomaille rahaa ja rahaa. Ja mitä Suomessa tehdään? Mitä Maria Ohisalo pystyy tekemään sisäministerinä? Hän pystyisi miettimään, että kuinka me voidaan ottaa nämä kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet ihmiset säilöön ja kiikuttaa takaisin omaan kotimaahansa, mistä ovat tulleetkin, mutta ei. Kun hänen tärkeimpänä tehtävänä on turvata näiden ihmisten olemassaolo Suomen maaperällä. Voitteko kuvitella? Mitä ajatuksia tämä herättää teissä? Mä haluan kuulla. Kertokaa.